pariin. Ja nyt on siis sellainen bändi kuin Circus of Rock, josta arvostelin jo se vanhemman levy, ja nyt on tämä uusin Lost Behind in the Mask. Ja ensimmäinen biisi, Don't Make No Sound. Tässä esiintyjänä on Anton Parviainen. Ja levystä sen verran, että täytyy sanoa, että ensimmäinen biisi tosiaan ja ensimmäinen kappale ainakin on hyvät soundit ja laulu on hyvä. Siitä nyt ei voi sanoa mitään muuta. Sitten Keep on Shining, Seth Scott Soto on siinä ja tuota, se on tunnelmallinen pianolla soitettu biisi, mahtipontinen lauluja, onnistuu hyvin. Hyvät soolot, mutta liian pitkä biisi. 8 minuuttia on minusta aivan liian pitkä biisi, mutta muuten ihan ok ja melodellista hard rockia todellakin kyseessä. Sitten kolmas biisi on Sunrise, Bernie Rowe. Ja tuota, siitä nyt sen verran, että ihan ok kappa levy, ei siinäkään mitään ihmeellistä. Ja sitten mennään kyseisen biisiin. Kolmos biisi oli, no tosiaan, se ja nelos biisi on sitten and Eilive and Kicking. Todellakin erittäin räväkkä laulu ja huippu, monipuolinen soundi, soolot loistavia, todella menevä biisi. Ja sitten mennään vitosbiisi, vai onko tämä kolmonen oli. Niin tota, tosiaan Is it any wonder ja David Rakeman. Ja siitä nyt on sanomasta se, että hard rock biisi, rohea laulaja, soundi on rohkea, vähän kasarimainen rock-tyyli, erittäin hyvät kitarasoolot. Sitten mennään kuutosbiisiin. Kuutosbiisi on The War Is Over, Mark Boals. Siitä sitten sen verran, että kasarityylinen, helvetin ihana melodia, menevä biisi, hyvä laulu ja todella hyvät kitarat, työskentelyt ja jämäkät rumput. Se on siis erittäin hyvä. Ja sitten tota, seiskabiisissä on melodellinen AOR-biisi, laulaja onnistuu biisissä, hyvät, taas hyvät soolot. Seiskabiisissä onkin tuota tosiaan Mark Boals ja siinä on tosiaan erittäin hyvät soolot. Sitten mennään kasibiisiin. Kasibiisi on erittäin lupaava alku, hyvä kasarirokkibiisi, erittäin hyvät vipat ja kitarat, erittäin loistavaa. Vai onko tämä? Sitten mennään 9-biisiin, se on Nine Lives ja tuota, ysipiisi on tota hyvää hard rockia ja Mr. Lordi ei kyllä petä, että Lordi vetää tässä tosi hyvät vibat. Sitten biisi numero 10, Fix, esittäjä James Goodman, vähän outo meikäläiselle. Mutta sanotaanko näin, että kaiken kaikkiaan tämäkin biisi on erittäin loistava.
jos niin kuin kokonaisuudessa miettii, niin erittäin hyvä semmoinen, hyvä laulu, hyvä tunnelma, perusmelodeellista hard rock-laulaja, mutta siis aivan kuunneltavaa toki. Sitten mennään kappaleeseen 11. Siinä I Need, laulajana Pinja, en tiedä mikä, mutta naislaulaja. Ja tästä täytyy sanoa, että erittäin hyvä naislaulaja, hyväkin hyvä semmoinen tasainen tunnelma. Voisin mennä ehkä paremminkin jonkunlaisena slovaripiisinä mieluummin kuin tämmöisenä hard rock -biisinä. Sitten mennään kappaleeseen 11. Tästä 11 biisissä, jossa on Heavy Wire, Rafael Castillo. Tässä on semmoinen Whitesnake-tyyli. Eli nyt puhutaan kasari hard rockista. Erittäin paljon Whitesnakein tyylinen biisi. Ja melodiat hyvät. Kasari AOR, sanottaisiko niin. 13 on sitten Holding the Gun, San Diego Ramonda. Erittäin kova biisi. Erittäin hyvä laulaja, hyvä tunnelma, kertsee, lähes täydellinen biisi. Minulla erittäin hyvä, ja tässä niin kuin on erittäin hyvä hard rock, millä tavalla sitä tehdään. Sitten 14 biisi, erittäin melodellista, loistava naissolisti, hyvä rumpalityöskentely, hyvät kitarat ja niin edelleen. Levy on todella monipuolinen. Viimeinen biisi onkin nimeltä The Beast, ja laulajana on sellainen kuin Sevi. Siinäpä se oli nyt tämä kaiken kaikkiaan levy, ja täytyy sanoa, että olen todella otettuna tästä Circus of Rockin levystä, ja täytyy sanoa, että näin äkkiseltään niin biisit Alien Kicking ehdottomasti, Truth Congresses on loistava, ja sitten Holding the Gun ja The Beast. Mutta ehdottomasti paras biisi tältä levyltä on Alive and Kicking, Chris Bradham. Ottakaa kuunteluun. Ja tietysti kun annamme tästä jonkunlaisen arvosanan tälle Circus of Rock-levylle, The Lost Behind the Mask, niin annan tälle 4/5. Erittäin hyvää hard rockia, melodista hard rockia, ja tässä on tunnelmaa, jos missä kannattaa ottaa kuunteluun. Erittäin hyvät vierailijat, todella loistava levy. Jatketaan kohta. Kiitos, hei.